Tänään tuleekin mielenkiintoinen vieras. Hannu Anttonen, Jatkeen toimitusjohtaja. Sinänsä mielenkiintoinen, koska ala on tällä hetkellä aikamoissa myllerryksessä, tuo rakennusala. Niin päästään vähän pureutumaan, että miten tähän on tultu ja miltä ehkä se tulevaisuus näyttää Jatkeen tai koko rakennusalan silmin. Jatkehan on iso peluri, 410 miljoonaa vaihtaa meidän taustatutkimuksen mukaan ja Anttonen on ollut 5 vuosikymmenellä mukana tässä toiminnassa. Otetaan vähän siihen johtamiseenkin kiinni. Joo, ja Hannu on varmasti lähtenyt aika sieltä pohjalta, niin näkee, miten se on muokannut häntä johtajana. Ja totta kai meidän Pekka kannattaa myös mennä siihen, että miten tiedolla johdetaan rakennusalalle. Ehdottomasti, ja otetaan vähän, mä katson tuossa tutkimusseinää, meidän askelmerkkejä tähän podiin. Siellä on monta aika kivaa slogania. Pistetään vähän yllätyksiä, pikku punchlinea peliin myös ja vähän testataan Hannua, että mistä nämä sloganit on oikein syntynyt ja mitä niiden takana on. Mielenkiintoinen hahmo ja mielenkiintoinen ala. Let's go! Tervetuloa tutkimushuoneeseen, Hannu Anttonen. Kuten huomaat, pikkusen taustatöitä on tehty, ollaan rakennettu susta huoneen taulua. Pyritään sillä ehkä pikkusen avaan sitten tällä hetkellä, mitä rakennusalalla on menossa, tietenkin sun taustoja. Saat meidän taustatutkimuksen mukaan, oot vaikuttanut 5 vuosikymmenellä rakentamisen toimialalla. Oot merkittävän kokemuksen sieltä, on Lemminkäästä, Palmbergia, nykyisin sitten 410 miljoonaa vaihtavan Jatke-konsernin toimitusjohtajana. Nyt tulee Hannu ensimmäinen. Miten sä oikein ajauduit alalle? Oliko se ihan pikkutytöstä asti selvää vai tuliko jotenkin verenperintönä? Joo, kiitos. Kiva, että pääsin tänne tulemaan. Tänne oli kiva tulla. Sitten tietysti heti löysät pois, että 5 vuosikymmenellä viimeinen väri on paras menossa. Että kyllä se näin vaan on. Mutta mun mielestä kaikki hyvät tarinat. En mä koe, että mulla on ollut hyvä tarina tässä rakentamisessa, mutta tämähän alkoi myöhästymisestä. Mä hain korkeakoululle 3 pääsykokeisiin, 2 ekaa myöhästyin rakennusalalle kerkesin, niin tässä sitä ollaan. Eikä ole katunut päivääkään. Niin, onneksi myöhästyi. Niin, ei se on. Se myöhästely varmaan loppu siihen, kun sen verran tiedetään rakennusalaa, ettei ihan katsella läpi sormia. Voitte kysyä meidän organisaation, niin epäilen, että ei loppu. Mutta mä oon oppinut elämään sen kanssa. Ja mun lähipiirikin on oppinut elämään sen kanssa. Ainakin ne sanoo niin. 5 vuosikymmentä ja tosi kunnioitettavia isoja yhtiöitä ja ihan mahtavan kokoinen tämä Jatkeen kokonaisuus. Ollaan seurattu sitä aika läheltä, mutta jos katsot hetken sitä uraa taaksepäin, niin minkälaisia semmoisia niin kuin isoja kiinnekohtia niin kuin johtamisen näkökulmasta pystyisit pointtaamaan tässä meidän kuulijoille myöskin, että mitkä on tehnyt susta sellaisen johtajan kuin tällä hetkellä oot? Joo, varmaan sieltä löytyy niin jotain oikein highlighttejakin kohokohtia, mutta mun mielestä yksi, niin mä koen sen, että isoin asia on se, että mä oon ollut niin monessa mukana, että en ole käynyt mitään johtajakoulua, vaan käynyt rakentajakoulua ja mä oon lähtenyt sieltä rakentamisen eri portaista, eli oon nähnyt kaikkia. Mä oon ollut ihan vaikeasta kauheista mainetekoja, niin sieltä rakennustyöntekijästä lähtien mä oon ollut työmailla, mä oon ollut työjohtotehtävissä, ollut sitten konttorilla erilaisissa toiminnoissa, niin mä luulen, että se iso ymmärtämys siihen on ja se, mikä tekee ehkä hyvän johtajakin. Eihän kaikkien tarvitse koko polkuun mennä. Mutta mä koen, että mulle se on hyvän kokemuspohjan tuonut, että mä oon nähnyt sitä rakentamista niin monesta asemasta. Ja sitten mä luulen, että yksi semmoinen on ollut hyvä, mikä on auttanut, että oikeat asiat on tapahtunut oikeaan aikaan. Ei ole tapahtunut mun tahdosta, vaan virta on vienyt silleen, että mä oon ihan vakaasti sitä mieltä, että jos mä olisin ollut tässä asemassa vaikka 10 vuotta aikaisemmin, niin en mä usko, että mä olisin ollut semmoinen ihminen tai johtaja kuin mä oon nyt. Et ehkä joku sanoo, ei se liittäkö muuhun termiä kärsivällisyys tai voisi olla eri suuruusmerkillä, mutta että ehkä se on niin kuin isoin, että oikeita asioita, mä oon päässyt oikein ikäisenä oikealla kokemuspohjalla oikeaan tehtävään, niin se on ehkä auttanut sitä kaikkein eniten. Sitten totta kai pitää sanoa, että on ollut yrityksiä, missä on ollut yrittäjähenkisesti mukana yrittäjänä. Ja sitten on tuo pörssimaailmakin opettanut, että sä oot nähnyt niin kuin myös niin kuin eri rooleissa niin kuin yrityksenä, pörssiyhtiön maailmaa, nähnyt yrittäjämaailmaa. Niin mä luulen, että se kokemuspohja kokonaisuudessa on se rakentamisen korkeakoulu, minkä mä oon käynyt ja mikä on kaikkein eniten muuta auttanut.
Etkä ikinä missään kohtaa kieltänyt, jos tarjottu jotain roolia, niin oletko aina hypännyt heti mukaan vai oletko joutunut miettimään, että onko vielä valmis tähän kohtaan hyppää? Ei ole kauheasti jaksanut mietiskellä. Parempi mennä. Aika nopeasti päätökset tulee. Joo. Mä uskon niin paljon se intuitio, että se ensivaikutelma on myös omissa tekemisissä. Totta kai niitä on joutunut harkitsemaan, mutta harvoin mä sitä ensivaikutelmaa muuttanut. Kun kuulee tuota tarinaa, niin siinä selvästi tulee se sellainen rauhassa kypsyminen ja se, että ne asiat on tapahtunut oikeaan aikaan. Otan ekana jo kiinni tuohon tietyllä tavalla, että sä oot ollut siellä, niin kuin voisi sanoa, siellä rakennustyömaalla, ihan siellä lattialla perustehtävissä, niin miten sä oot ottanut sitä kokemusta? Mä helposti ymmärrän tuosta, että sä ymmärrät niitä kaikkia tasoja, teidän henkilöstöä eri tasoilla, mutta miten sä sparraat sitten teidän johtoa ja välijohtoa myös siinä, että onko sä ammeltanut sieltä semmoista kokemusta, jolla sä tuot sitä sun kypsyyttä ja näkökulmaa myös siihen teidän esihenkilötyöskentelyyn? No vaikea analysoida sieltä. Mä luulisin, että varmaan se siellä näkyy, mutta sitten taas nyt, missä tehtävässä nyt on, niin en mä usko ja en mä niinku, varmaan se ehkä näkyy semmosina, että voi laaja-alaisemmin sanoa, että meidän pitää ymmärtää esimerkiksi koko henkilöstö eri rooleissa. Se, mutta varsinaisesti sen, niin kuin, mutta se on vähän sitä pääomaa, mikä on tullut tuossa matkan varrella. Ja sitten varmaan, niin kuin, jos siellä on nuorempia henkilöitä, niin sanoo, että hei, muista, että tässä on vähän erilaisia polkuja, että katsotaan niitä polkuja vähän eri järjestyksessä, että nyt ollaan vasta tuolla. Näin ehkä se näkyy, mutta hirveän vaikea niin kuin mikä yksittäinen taas, kun näen sen niin isona kokonaisuutena. Se, miten mä sitä nyt käytän, niin on koittaa sanoa, että jos sitä muista katsoa aina vähän kokonaisuutena. Kaikessa tässä johtajien suuressa kiireessä ja kaikki tietäväisyyden viisaudessa, mitä me välillä koitetaan olla, mutta sitten kuitenkin muistaa, koska muistaa arvostaa sitä näkemystä, mikä tulee sieltä toisesta näkökulmastakin. Silti pitää omassa roolissaan tehdä ne omat päätökset, mutta tämä ymmärtää, minkä takia se joku sanoo jossain asemassa jotain, niin jos sä oot mennyt vähän sitä polkua pitkin, niin ehkä sä ymmärrät sitä vähän paremmin. Ja sä tunnistat sen työn merkityksellisyyden niissä eri tehtävissä ja se ymmärrys, se vuorovaikutus ja sä ansaitset myös sen kunnioituksen. Joo, kyllä varmaan näin se toimii. Joo. Tuossa puhuttiin vähän highlightista sun polussa tuossa rakennusalalla, mutta mitäs tulee semmoisia mieleen oikein vaikeita paikkoja, mitä tässä on, vai eletäänkö tällä hetkellä jopa sitä vaikeinta aikaa, mikä on rakennusalalla sun aikana tuossa ollut? Se on vaikea laittaa ehkä mittakaavaan, koska se rooli on ollut erilainen, mutta kyllä mä muistan niitä, että taitaa olla niin kuin 3. tämmöinen iso lama tai rakentamisen notkahdus. Mutta mä sanon, että muuhun teki varmaan isoimman vaikutuksen silloin 90-luvulla, että tietenkin ei siihen aikaan työskennellyt yritysjohdossa, mutta oli hyvin lähellä katsomassa, että sen aikainen työnantaja, kun kamppaili siinä rahamarkkinamuutoksen ja rakentamisen muutoksen niin pyörteessä, että miten kovaa ne yrittäjävetoiset ihmiset, että siellä tehtiin ihan hulluja ratkaisuja, mitä ei tänä päivänä ei me tehtäisi mistään hinnasta semmoisia ratkaisuja. Mutta silloin ajat oli tosi kurjat ja silloin tehtiin tosi kovia ratkaisuja. Nyt me ollaan valmistauduttu, me ollaan ehkä kerätty sen muutaman 10 vuoden aikana oppia, että yritykset ei enää ole, ei meidän rahoitusmaailma, mutta ei meidän yrityksetkään ole niin huonossa kunnossa kuin oli silloin. Silloin tehtiin todella epätoivoisia tekoja ja se mulle on jäänyt niin kuin mieleen, että toivottavasti niihin aikoihin ei ikinä palata. Kuvaa vähän sitä tunneilmastoa, mikä silloin oli ja minkä tyyppisiä ne teot oli? Niin siis, mä katselin silloin tuommoisen keskisuuren suomalaisen rakennusliikkeen tarjouslaskenta- ja hankintanäkökulmasta, mutta jos niinku töitä haettiin tietoisesti tappiolla. Siis yritykset tappeli kassavirrasta, säilyi. Hei, ne usko siihen hyvään, kaikki tuskin siellä kulman takana mitään aurinkoa tulee. Mutta uskotaan nyt vähän aikaa ja sitten niitä yrityksiä kaatui rytinällä. Mutta jos niin kuin ylintä johtoon myöten mennään pitkän aikaa, että haetaan töitä tappiolla, että saataisiin vain jotenkin tämä vähän aikaa hullun uskolla eteenpäin. Mutta ei sitä aurinko, se ei vaan noussut sieltä. Yrityksiä kaatui tosi paljon. Ja siinä oli jonkinlainen konsensus koko yhtiöllä ja toimialalla siitä, että näin toimitaan niin, ja kukaan ei uskaltanut kyseenalaistaa sitä. Muistetaan, että korkomaailma oli silloin 15%, devalvaatiot. Niin, ei me olla semmoisessa, niin vaikka meidän toimintaympäristö nytkin on muuttunut rajusti, mutta jos se niin jälkeenpäin, jos mä suhtautan nyt missä omassa asemassa, minun on vaikea niin arvottaa kummat on kovempia, mutta ne oli kovia aikoja.
Ja sitten mun mielestä se yksi, mikä siitä nyt mä jälkeenpäin olen huomannut silloin, että silloinhan niin kun, me kärsitään nytkin rakennusalalta, täältä alalta hävisi älytön määrä porukkaa pois. Ne katsoo, että tämä on niin kuoleman ala. Ne häipy muihin aloihin. Ei me sitä oikein sitä käppiä ole ikinä saatu takaisin. Täältä hävisi koulutusohjelmia, lopetettiin. Nuoret muutti toisiin koulutusohjelmiin. Ei ne tänne alalle palannut. Ja vähän tämän kaltaisia trendejä nähdään nyt myös samalla tavalla. Mä niin kuin siitä työvoimapelko on mun mielestä yksi tämmöinen, että tämmöinen pitkä nousukausi, siinä oli varmaan hyvät ja huonot puolensa, mutta kyllä mä oon erittäin huolestunut siitä, että millä tänne, kun katsotte tätä uutisointia, mikä nyt on ympärillä, ei se on reaalia elämää, mutta millä siinä tehdään alalle, millä on työvoimapula ihan kohta, kun tämä pikkasen toimeliaisuus virkistyy, niin millä me saadaan nuoria tähän, että en mä tiedä oikein, mitä se houkuttelevuus. Haastava tilanne. Ei ole olemassa mitään reserviä, niin kuin käytännössä, että kaikki ei pysy nyt siellä reservissä ja sitten kun se nousu lähtee, niin kutsutaan takaisin, vaan ne katoaa alalta ja tämä on nähty nyt vähän aiemmin toi esimerkki, mikä me on tunnistettu nyt esimerkiksi koronan aikana ja koronan jälkeen, niin oli ravintola-alalla. Kävi tämä sama, että kun ravintolat meni kiinni ja ravintola-alalta lähti tosi paljon työvoimaa pois, niin sitä ei ihan hetkessä sitten korvattukaan enää takaisin ja myös sote-sektorilla tämä vastaava näkyvissä. Joo, se, niin kuin se mainehaitta mun mielestä tähän, niin kuin mikä sen työvoiman näkee, että joo, korona oli hirveä tilanne koko yhteiskunnalle, mutta jos me katsottiin tuossa julkisuuden sanontoja lehtien etukansiin, rakennusmiehet oli suurimpia syntisiä, mitkä levitteli täällä koronaa ympäriinsä. Käyvät kahviloissa ja tuolla kulkevat työvaatteet päällä ympärissä. Niin se oli niin jännä, niin mä taas ajattelin, millä ne nuoret, kun Suomessa rakennusala hoiti koronan verrattuna esimerkiksi Eurooppaan aivan loistavasti. Meillä ei volyymit tippunut, me pystyttiin pitämään teollisuus pyörimässä ja sitten niitä nuoria, mitkä on tuolla työjohtotehtävissä, niin niitä haukutaan tuossa julkisesti, että kyllä te täällä kaikkea levitä. Musta se oli tosi julmaa. Ja sen kun mä paan tähän kovaan suhdannemuutokseen, niin kyllä meillä on haastetta saada nuorille, kun se rakennusalan maine on muutenkin ollut vähän, varmaan ihan itse ollaan se ansaittu. Mutta millä me saadaan ne nuoret kiinnostumaan tästä alasta, niin siinä on kova haaste koko teollisuudelle. Niin ihan muutaman vuoteen 2 kovaa aaltoa. Niin juuri negatiivista aaltoa teille. Joo. Tunnen Hannu sua vähän pitemmältä aikaa ja mä tykkään, miten sulla ja teillä Jatkella on sellainen pikku pilke silmäkulmassa koko ajan ja haluatte pitää sen homman niin kuin värikkänä, iloisena ja jäänyt yksi hyvä slogani teiltä mieleen, mulle ainakin sinisilmät neuvottelee, punasilmät päättää, niin avaa pikkusen filosofiaa tuolta, että miten näitä sopimuksia on ehkä tehty aikaisemmin ja miten nykyään tehdään ja miten sitä asiakashuolenpitoa hoidetaan niin kuin vähän toi slogani silmällä pitää. No, mutta siinähän heti tulee tälleen, että hyvät faktat pilaa hyvän tarinan, että en mä tiedä kannattaako sitä avata yhtään enempää, mutta ehkä se niin kuin, kyllä heitä ala on muuttunut. Jos te katsotte, mä muistan semmoisen 80-luvun puolesta välistä, milloin mä ensimmäisiä kertoja tullut, niin kun mä olin työmailla silloin, niin mun mielestä me puhuttiin tällä alalla ihan yleisesti, että ei joku tullut töihin, että ne on nyt vaan sitten vähän juopottelemassa. Sitten me niinku pohditaan yhdessä siellä, että ne tulee ensi viikon tiistaina. No hyvä, laitetaan tuohon kalenteriin merkkiä. Se oli kaikille ihan ok. Ihan normaali. Niin kyllä se punasilmäisten päättäjien kulttuuri on ehkä ne on tänä päivänä enemmän väsymyksestä punaisesta. Olisiko se semmoinen nätti vastaus? Kyllä, mutta miten nykyään, niin kun, miten sopimuksia saadaan, miten tekin Jatkella, kun eletään tämmöisiä aikoja, niin miten noihin, kun ei pelkällä hinnalla oikein niin kuin, vaikka puhut justiin, että ennen mentiin hinnalla vähän negatiivisellakin, kun vaan kassavirtaa saatiin, niin millä nykyään päästään kiinni? Noin kilpailu kumminkin on niistä muutamista duuneista, mitä tuolla vielä ympärillä on, niin on kova. No mun mielestä 2 on niin kuin ihan ylitse, että ekanakin sun pitää hommata itsellesi parhaat ihmiset. Silloin se yritys niihin luottaa, mutta kyllä ne asiakkaatkin näkee, että onko sulla parhaat ihmiset, kun ne ihmiset, niiden asiakkaiden kanssa ne työt tekee. Et kaikki on kiinni siitä, että sä hommaat parhaat ihmiset tekemään. Ne asiakkaat, kyllä nekin haluaa tehdä parhaiten hyvien organisaatioiden parhaiten ihmisten kanssa. Kyllä se on kaikkeen. Että ei tässä ole mitään vippaskonsteja. Sitten ehkä siinä tarvitaan vähän rohkeutta. Me ollaan oltu aika huonoja. Insinöörit on keskimäärin mun ymmärtääkseni aika huonoja kysymään. Niillä on aina vastaus jo kaikkiin.
niin menee asiakkaan luokki kertoo, että mä tiedän kyllä mitä sä haluat, että älä turhaa rupea selittää siinä. Että kyllä mä sitten sanon kuitenkin, että pitäisi niin olla malttia kuunnella, mitä joku haluaa meiltä. Ja sitten mun mielestä se on tosi hyvä juttu, että tällä hetkellä niin kun isosti lyö mun näkökulmassa ainakin niin erilainen yhteistoiminnallisuus, että ne ajat onneksi väistyy, että me lähetellään vaan toisillemme papereita ja katsotaan, mitä tästä tuli. Ja sitten kuitenkin jossain vaiheessa yleensä ollaan jopa pahimmassa tapauksessa vähän nyrkit vastakkain, ei siis fyysisesti, mutta että tulee hyviä projekteja, että tilaajien, asiakkaiden, käyttäjien toiveet täyttyy, niin niitä asioita pitää tehdä yhä enemmän yhdessä. Jos sä oot valmis siihen ja sun organisaatio on valmis, se yhtiö on siihen valmis, niin kyllä ne löytää tänä päivänä kumppaneita. Tuossa on tosi tärkeitä elementtejä. Me työskennellään paljon myös insinööritoimistojen kanssa ja tuossa tulee se allianssimalli näkyviin, että siellä on niin kuin suunnittelutoimistot, rakennuttajat, tonttien omistajat ja siellä vielä jos on useita tonttien omistajia, niin yhdessä mietitään myös sitä, että miten tämä alue oikeasti kannattaisi kehittää. Ja tuossa nostit tosi kivasti sen asiakaskokemuksen ja sen asiakkaan tarpeet ja sen vuoropuhelun. Että me nähdään, että rakennusalalla pitäisi tehdä paljon enemmän töitä sen eteen, että sitä vuoropuhelua lisätään ja otetaan myös se loppukäyttäjä mukaan. Joo. Kyllä se, ja mä uskon, että nämä ketjut niin kuin pitenee koko ajan. Sitten me ollaan oltu aika hyviä siinä, me haetaan ainutkertaisia kokemuksia. Me yleensä vaihdetaan kaikki ne toimijat, on se syy mikä tahansa. Mutta mä uskon siihen yhteisöllisyyteen ja siihen, että me tehdään yhä enemmän asioita yhdessä samojen organisaation, samojen kanssa. Niin kyllä se vaan se jatkuva niin kuin kommunikaatio, yhdessä harjoittelu, ei se meidän ensimmäinen suoritus on välttämättä kummallekaan nappisuoritus. Mutta yleensä toka on jo parempi. Millä se luottamuksen saa, sanotaan eka menee vähän vihkoon ja siellä tulee vähän näkemyseroja, niin millä sen saa niin kuin vie hinattua sen kelan takaisin ja sen asiakkaan pysyy siinä ehkä uuteen projektiin? No älä ainakaan peittele virheitä. Että kyllä meillä on ollut koitettu semmoista uskoa luoda meidän niin kuin organisaation kokonaan, että jos meillä on joku ongelma, niin se, mä oon nähnyt kyllä urani aikana niitäkin, että nämä asiat pidetään pöydän alla ja odotetaan sitä 7. pelastuksen hetkeä, mutta sitä ei ikinä tule. Että mitä nopeammin sä nostat ne ongelmat pöydälle, sitä enemmän sulle jonkun kanssa yhdessä aikaa ratkaista niitä. Ja sitten jos sä oot tehnyt virheitä, niin mun mielestä sitten ei siinä auta mikään muu kuin tunnustaa ja sanoa, mitäs nyt tehdään. Se voi joskus johtaa siihen, että ei tehdä mitään, mutta kyllä mun mielestä suoruutta ja rehellisyyttä aika hyvin arvostetaan. Tuo on upea juttu ja se vaatii paljon myös johtamiselta ja sitä johtamisen kulttuurilta, että sä luot sinne ympärille semmoisen tunteen, että mä pystyn tuomaan esiin nämä mun virheet. Se on just näin, että ei se ole helppoa organisaatiossa sitä saada. Kyllä me tiedetään jokainen, että se on meille kova paikka, kun me mennään esimiehelle sanoa, että nyt tuli ihan kauhean töppö tehty. Ei se tarvitse olla kauhean. Eka kerta on ihan kauhean. Toka tulee ehkä helpommin ja sitten kuitenkin, jos sitä saisi silleen, että jos ei ihan kaikkea tarvitsisi organisaatiossa opitella sieltä kantapään kautta, mutta ei niitä, jos et tee mitään, niin ei kyllä tule virheitäkään. Mutta rohkaista, että ne pitää nostaa, että ne yhdessä voidaan ratkaista. Niin kyllä mä siihen kannustaisin, että se on, mutta ei se helppoa, en mä sitä sano. Se on, jos sä pystyt luomaan semmoisen, kai se nykyajan termi on tämmöinen psykologinen turvallisuus, että ihmisillä on niin kuin turvallinen olo toimia. Se näkyy niissä kaikkien toiminnassa, mutta näkee myös tässä niin kuin rajapintatoiminnassa, että sä uskallat tuoda ne asiat esiin. Jos siihen, niin sitten mun mielestä yritykset onnistuu siinä kyllä. Siirrytään vähän toiseen aiheeseen. Me ollaan jo vähän päästy tähän jatkeeseenkin mukaan, mutta mennään tarkemmin tähän jatkeeseen ja käydään vähän läpi vuotta 2023, joka oli rakennusalalle aika raaka. Ja meidän taustatutkimuksen mukaan toi rakennusalan markkinan koko on yli 41 miljardia. Kun puhutaan rakentamisesta julkisuudessa ja me mentiin vähän tuohon työnantaja-imakoon ja työvoiman saatavuuteenkin, niin se mitä me huomataan julkisuudessa, niin aika paljon leimataan niin kuin se, että se asuinrakentaminen, joka on noin 1/4 siitä markkinan koosta, niin onkin siinä yleisessä keskustelussa se kaikki. Todellisuudessa niin paljon pienempi osuus, mutta miten sä näet, että miten jatke pärjäs markkinassa ja millä eri segmenteillä te pärjäsitte tuon vuoden 2023 osalta, koska se näytti aika synkältä niin kuin tämän niin kuin uudisrakentamisen näkökulmasta tämä markkina? Joo, kyllä se ihan oikeita havaintoja. Varmaan me niin kuin
mä oon niin kuin sanonut, että on aika moni tavallaan tätä samaa asiaa kysynyt, niin mä oon sitten sanonut, että joo, jatkeellakin on käynyt ihan hyvä tuuri, mutta ollaan me tehty oikean suuntaisia asioita. Se, että ne meidän niin kuin aika hyvät ajoitukset osu monessa asiassa niin hyvin, kun ne nyt ehkä sitten kohta, kun mä kerron, niin osu, niin siinä on vähän hyvää tuuriakin mukana. Että kyllä meillekin se, niin kun se on ihan sama asia, kun mä oon niin huomannut toi asuntorakentamisen uutisointiin, se yleistetään koko rakennus. Ei se kaikki ole, mutta se vaikuttaa vääjäämättä kaikkeen. Kyllä se kävi meillä, kyllä meidänkin asuntorakentamisen volyymi melkein puolittuu. Sitä se tapahtuu yleensäkin markkinalla. Mutta me 3 vuotta sitten aloitettiin, niin kun tehtiin strateginen päätös, että me aletaan vahvemmin panostamaan myös toimitilarakentamiseen. Ja me ollaan yli tuplattu nyt se meidän toimitilarakentamisen volyymi. Ja se on sitten onneksi johtanut siihen, että viime vuonna, vaikka ne volyymit laski, niin meidän liikevaihto kuitenkin kasvoi, mutta ensimmäistä kertaa niin meidän toimitilarakentaminen on konsernin suurin toimiala. Jos me ajatellaan meidän toimitilarakentamista, asuntorakentamista ja korjausrakentamista, niin se näkyy meilläkin siinä. Se on myös tuonut sen, että se satsaaminen sinne on tuonut nyt, että meillä on niin kuin ennätyssuuri tilauskanta, millä me pystytään lähtemään tähän haastavaan tilanteeseen, niin se tulee sieltä toimitilarakentamisen puolelta. Mutta ihan samalla kuin kaikki muutkin, niin kyllä me siitä asuntorakentamisen tilanteesta kärsitään. Sitä mä tarkoitan hyvällä säkällä, että ne toimenpiteet ja satsaukset on ollut ihan oikein, mutta sitten eihän me tiedetä, kun ne on muiden käynnistämiä hankkeita. Mutta ajoitus osui meille niin hyvin, että me saatiin saman tien korvattua sitä asuntorakentamista, niin se on niin kuin siinä meillä on käynyt kyllä hyvä onnikin. Ja teillä on 3 selkeää niin kuin pääpainopistettä on se toimitilarakentaminen, korjausrakentaminen ja asuntorakentaminen. Mitä sä näkisit, että miten sitä yhteiskunnallista keskustelua pitäisi tästä koko rakentamisen klusterista lisätä, koska tämä julkinen keskustelu vie tähän yhteen osa-alueeseen, kun ne muuta osa-alueet ei ole pudonnut niin kuin samassa vauhdissa, niin jos ajatellaan nyt ihan sitä työnantaja-imagoa ja työvoiman saatavuutta ja sitäkin puolta, että miten tätä voisi lisätä? Joo, kyllähän niin kuin ala yrittää sitä tietoa jakaa, mutta kyllä me vähän ymmärretään, että julkisuus on aika lailla semmoista, että kiinnostuu huonoista uutisista. Ja tuosta asuntorakentamisesta saat huonoja uutisia. Mutta kyllä tiedon lisääminen. Mutta kyllä totta kai se asuntorakentaminen on ollut niin iso osa, kun se on ollut puolet rakentamisen volyymista, niin kun se puolittuu, niin onhan se koko alalle, ja sitten puhutaan isoista luvuista, niin kyllä ne vaan laskee. Ei sille mitään voi, mutta toisaalta kaikki ei ole laskenut niin paljon. Kyllä se on totta, että toimintaa. Se kannattaisi jossain lehti. Kyllä sitä nyt jonkun verran tuo julkisuudessa näkeekin, mutta ei se niin kuin valtavirtaa ja otsikkoja sillä suureksi saa. Toi asuntorakentaminen, niin Pekka sanoi, asuntorakentaminen on heikoin sitten toisen maailmansodan, niin miten tähän niin kuin on tultu? Meillä kumminkin asuntokanta pikkusen vanhenee, täälläkin katsoo ikkunassa 30-luvulla rakennettuja taloja, mutta ne tuossa pysyy vielä pystyssä. Mutta miten tähän niin kuin on tultu, että asuntorakentaminen nyt niin kuin kopsahti tommoseen kuoppaan? Joo, kyllä me niin kuin täytyy muistaa, että me elettiin 10 vuoden niin kuin vahvan nousukausun rakentamista. Sitten me oltiin, kyllä me kai jonkunlaisessa poikkeuksellisessa tilanteessa oltiin nollakorkomaailma. Rakentaminen on investointiala ja me ollaan nollakorkomaailmassa, niin eikö tuntunut, että kaikki on helppoa? Rahalla ei ole hintaa ja sitä saadaan tekemään, niin kyllä me oltiin varmasti sen vauhdin sokaisemmin. Ja mun mielestä se ylikuumeneminen, mikä tapahtui tämän nousukauden loppuvuosina, niin en mä usko, että se oli kenellekään eduksi. Et me tapellaan ihmisistä, tavarasta, ostajista, markkinoista ja mitä me sitten saatiin aikaiseksi sillä, niin kyllä me vähän sitä kerjätään. Että varmaan me mentiin vähän liian kovalle tasolle ja nyt se pudotus sieltä on tosi kova. Ei se silti poista sitä, että se pudotus on joka tapauksessa dramaattinen, mutta jos vähän leikattaisiin sitä kaikkein hulluinta kärkeä sieltä pois, niin tämä tilanne olisi ehkä vähän tasaisempi ollut. Se rakentamisen taso pitkässä aikavälissä asunnoilla, niin kyllä me katsotaan vaikka rakennusteollisuuden ennusteita, mitkä perustuu väestöennustukseen ja kaupunkikuvasuunnitelmiin tai kaupungistumisen suunnitelmiin, niin kyllähän se taso on olemassa. Jos se on joku 33 000 asuntoa, nyt me mennään tasolle 16 000–18 000 asuntoa pari vuotta peräkkäin. Joo, me tehdään varmaan sinne kyllä joku monttu, mutta toivottavasti me palataan sinne noin 25–30 000 asunnon tasolle aika nopeasti, niin varmaan se
jostain löytyy se pitkällä aikaa myös kestävä taso. Mutta myös se rahoitusmarkkina täytyy muuttua ennen kuin tämä asuntomarkkina lähtee kasvamaan. Ja mun silmissä se ei ikinä palaa enää sille tasolle, missä se oli tuossa nousukauden lopulla. Näetkö jossain vaiheessa rupeaa tuo materiaalin hinta tippuu, kun sehän varmasti vaikuttaa myös aika paljon siihen, miten kovaksi nuo materiaalihinnat nousi Venäjä, Ukraina ja muiden takia, niin onko se jossain vaiheessa palautumassa vähän alemmas sieltä vai kuumesiko se markkina vaan se hinnan niin kovaksi? Niin, muistetaan, millainen inflaatio kokonaan meiltä niin kuin yhteiskunnassa kävi. Et mä en niin kuin kauheasti usko, että meidän perusmateriaalihinnat laskee mitenkään dramaattisesti. Iso osa rakentamisen niin kuin tuotteista on niiden tuottaminen on hyvin energiaintensiivistä touhua. Meidän energiahintataso on edelleen erittäin korkealla tasolla. Ja mistä mä oon pitkässä juoksussa sitten eniten huolissani, että toivottavasti tuo Ukrainan sota tuolta, tai Venäjän hyökkäyssota loppuu mahdollisimman nopeasti, mutta kun se Ukrainan jälleenrakentaminen alkaa, niin mitä meille teille, me ollaan saarella täällä, niin miten meidän niin kuin materiaaliteollisuus kestää sen, että mitä me saadaan tänne, mitä se tarkoittaa meidän työvoiman saatavuudelle, mitä se tarkoittaa meidän materiaalin saatavuudelle ja mihin ne hinnat silloin menee. Niin, eli kaikki menee Ukrainaan, kaikki kama mitä tulee. Varmaan aika paljon, että jos niin kuin, mä tiedän niitähän voitte lehdistä lukea, siellä on niitä ennusteita paljon, kun se tulee maksamaan. Ne on niin järkyttäviä summia, että onko 350 vai 1000 miljardia. Ja sitten mun mielestä joku sanoi niin kuin hyvin se niin kuin vertauskohdan, että muistetaan toisen maailmansodan jälkeen Marshall-apu oli niin kuin koko maailman mittakaavassa isoin ponnistus, niin sen taisi olla nykyrahaksi muutettuna noin 200 miljardia. Että niin kuin me ollaan siitä vaikka 4-5-kertaisessa kokoluokassa pahimmillaan. Niin jos ei se näy täällä Euroopan materiaali- ja työvoimateollisuus, niin kyllä mä ihmettelen. Eihän se ole vuoden eikä 2 juttu, mutta se on tosi pitkäaikainen vaikutus. Ja mun mielestä se vääjäämättä tulee näkymään täällä Suomen työ- ja materiaalimarkkinoilla. Tämä on fressi näkökulma ja nyt jos ajattelee sitä keskustelua, totta kai me kaikki tässä pöydän ympärillä ja yhteiskunnassa toivotaan, että se sota loppuu, mutta sitä on aika paljon niin kuin tuotu pelkästään niin kuin positiivisen näkökulmien kautta. Nyt sä oikeastaan maalaat tähän teidän toimialaan liittyen ja aika moneen teihin liitännäiseen klusteriin, niin aika isoja haasteita, jotka johtuu juuri tästä meidän positiosta suhteessa Ukrainan positioon ja tuon Keski-Euroopan niin kuin sen suunnan fokuksen kääntymistä sinne, eikä tänne Pohjoismaihin, joka vaikuttaa sitten haastavasti tähän markkinaan. Kyllä. Muistetaan, että paljon tämmöistä materiaaliteollisuutta ennen hyökkäyssotaa, mehän Euroopassa siirrettiin tehtaita ja tuotantoa paljon tuonne idän puolelle halvan energian takia. No nyt ne on kiinni, mutta ne tehtaat ja tuotanto oli siellä. No maailmanmarkkina on etsinyt kyllä korvaavia väyliä ja eihän kaikki sinne siirtynyt. Mutta se on selvää, että jotain kapasiteettia niin kuin Euroopan markkinastakin hävisi. Millä aikavälillä se tulee takaisin, mutta sitten ne massat on niin valtavia, kun se Ukrainan jälleenrakentaminen alkaa, niin kyllä mä näen niin kuin sen, että jos ei mistään mietittäisi, niin mun mielestä silloin Suomen rakennusteollisuus ajattelisi asiaa aika lyhytjänteisesti. Eikä me kukaan tiedä, mitä se ihan faktisesti tulee, mutta tulee vääjäämättä vaikuttaa mun mielestä. Puhuit tuossa aikaisemmin sitä psykologisesta turvallisuudesta ja sulla on 5 vuosikymmenen kokemus ja missä kohtaa te jatkeella näitte tämän ylikuumenisen tilanteen? Minkälaista keskustelua te sisäisesti kävitte, kun tuossa oli vähän samoja ajatuksia, kun sä puhuit siitä 90-luvun tilanteesta, että oli semmoinen yhteinen konsensus siitä, että nyt näin tehdään vaan. Ja sitä kritiikkiä tai sitä haastamista siinä, että tehdäänkö me nyt oikeita asioita, niin missä kohtaa teillä, te olette varmaan käynyt tätä sisäistä keskustelua jälkikäteen, niin missä kohtaa te huomasitte, että nyt markkina ylikuumenee liikaa ja jotain huonoa on ehkä tulossa? Varmaan vaikea sanoa semmoista yksittäistä kohtaa, mutta ehkä miten me nähtiin se jatkeelle. Että kyllähän meidän kasvuvauhti on ollut ihan hyvä, mutta meillä olisi ollut mahdollisuuksia älyttömän paljon suurempaakin. Että kyllähän tuon nousukauden aikana oli hankkeita, erilaisia tarjolla, älytön määrä, mutta me jotenkin ajateltiin aina, että hei, meillä ei ole oikein ihmisiä niihin, että ei lähetä niihin. Mutta kyllä me nyt nähdään sitten niitä
nousukauden tarinoita. Mä oon tosi surullinen, että tällä alalla tapahtuu konkurssi. Et en mä niin kuin ollenkaan juhlin niillä, kun täältä yrityksiä kaatuu. Mutta kyllä siinä jollain, kun sitä vauhtisokeus tuli liian kovaksi, jossa kaikkein kuumimmassa tilanteessa palkkaat kauhean kasat lisää ihmisiä, ketä sä et tunne. Sä menet semmoisten asiakkaiden kanssa, ketä sä et tunne. Ehkä semmoisiin liiketoimintoihinkin, mitä sä et tunne. Sä saat kyllä kasvua, mutta nyt se peräaalto on aika kova, kun niitä mitataan pois. Et se oli, niin kuin mä sanon, totta kai me nähtiin se siinä, että jos niin kuin tavaraa piti jonottaa puoli vuotta tai ihmisiä ei mennyt saada mistään, niin se näkyy sellaisina merkkeinä. Mutta kyllä mekin oltiin tyytyväisiä, että numerot kasvaa ja asiat tuntuvat menevän niin kuin hyvin eteenpäin. Mutta ehkä meillä löytyi joku viisaus, että me ei lähdetty se liian kovaa kiihdytykseen. Jotain signaaleja. Se oli ihmisistä. Joo. Meillä se signaali oli ihmiset. Ja sitten varmaan ihan rehellisesti, että kyllä kai tämmöisen yksityisomisteisen suhteellisen tuoreen yhtiön myöskin taloudellinen suorituskyky laittoi sille vääjäämättä omat rajoitteensa. Ei meillä ollut 20 vuoden kokemusta pääomia ja maa-alueita, mitä jalostaa, niin sieltä tuli tämmöinen ihan realiteetin leikkuri ja sitten toinen oli meillä se tämmöisen ihmisten saatavuuteen perustuva leikkuri, niin mä luulen, että se oli pitkässä juoksun jatkeelle hyvä asia. Minkälaisia ratkaisuja te olette tehnyt tai minkä näkisit tuo markkinassa, ettei tämmöinen toistu, niin ettei nuo asunnot jäisi käteen tuossa rakentamisessa, että katsoo noita uusia asuntoja, niiden hinnat on aika kovia ja melkein puolella siitä neliöhinnalla saa tämmöisiä vanhoja, jotka vielä toimivia asuntoja, jotka on niin kuin ihan hyviä asua ja vankkoja kivitaloja, niin miten ehkä markkinaa voisi paremmin reidata tai miten tuommoiseen ei päädyttäisi niin kuin myöhemmin, että ne jää ne kämpät käteen ja aika kalliita nuo uusien kämppien neliöhinnat on. Niin, siinäpä se kysymys on. Ei ole kristallipalloa. Niin, ei. Jos olisi vuoden 2030 kauppalehti tässä luettava, niin siellä varmaan kerrottaisiin sitä, mutta Kaivosarska sieltä. tosiaan tosi haastava, niin kyllä, mä en näe mikä sen hintajouston, varmaan maa on yksi, että niin kuin en mä tiedä meidän kustannustasosta, kyllähän markkinat niin kuin nytkin reagoi, mutta ei mikään meidän ei meidän materiaalit ole kauheasti halventunut, palkat ei halvennu, niin mistä se hintajousto, markkinoiden hintajousto on nyt menossa, mutta kyllä sille tulee bottomi jossain kohtaa. Maan hinta, se on jännä juttu, että Suomessa ei ole semmoista isoa maan hinnan niin kuin alas diskontaus tehty. Se on tapahtunut muissa Pohjoismaissa jossain vaiheessa, mutta ei meillä ole mitään isoa. Totta kai sekin sattuu. Se on ihan selvä. Mutta valitettavasti mulla ei ole kyllä niin kuin hyvää ratkaisua tuohon. Mutta sitten yksi asia, mihin mä oon, että siinä on ollut varmasti hyviä ja huonoja niin kuin seuraamuksia. Että kyllähän rahoitusmaailma on aina keksinyt ratkaisun, kun tarvitaan lisää pääomia saattaakseen jotain. On se sitten kuluttajia tai yrityksiä, niin kyllä se pääoma on jollain tavalla keksinyt keinot. No nyt me tiedetään ne korkomaailmat, ne aikajänteiden pitäminen tai millä tavalla, eihän se muuta sitä perusyhtälöä, mutta haastavaa tulee olemaan, koska mä en niin kuin näe mitään, millä tavalla me tuotettaisiin 5 vuoden päästä kauhean paljon niitä asuntoja halvemmalla kuin nyt. Ainoa, mikä siellä on, ja kyllä se niin kuin tulee näkymään, ja se on näissä kriiseissä hyvä. Kun kriisit pistää aina yritykset miettimään omaa toimintaansa, niin kyllä rakennusalan yritysten niin kuin tämän tuotannon tehokkuutta, jos katsotaan se tuottavuuskehitys, mitä ala on niin kuin edennyt, niin se on se keino, millä ne rakennusyritysten, mutta kun mä sanoin, että paljon sen hintavaikutus on, en mä tiedä. Mutta sen on parannuttava, ja kyllä yritykset tekee siihen paljon töitä, mutta se on se yksi keino, mikä pitäisi näkyä sitten siellä lopputuotteen hinnassakin. Mennään tuohon vähän syvemmin ja mitä me ollaan tuossa huomattu, niin osa EU-sakin valtiosta elvyttää tämän rakentamisen tilaa tällä hetkellä. Siellä voi olla infrarakentamisen hankkeita ja sitten siellä voi olla verotukseen liittyviä ratkaisuja, rahoitukseen liittyviä boostereita tähän vihreäseen siirtymään. Mitä sä näkisit itse tämän sun taustan kautta, että miten yhteiskunnan ja eri ratkaisujen, mitä tässä olisi tehtävissä, että tämä rakennusalaa voitaisiin vähän elvyttää ja saada lisää vauhtia tähän? Kyllähän viime lamankin aikana, että tuli niin kuin valtio
tuli tämä ARA 10, missä ARAn uusia toteutusmalleja, 10-vuotisia ratkaisuja, niitä on niin kuin tehty. Silloin taisi olla Vapaavuori-ministerinä, kun nämä ajettiin läpi. Ja valtiovalta voi mun mielestä tukea, se voi antaa korkotukea, antaa rahoitusta. Taisi olla eilen, kun valtiovarainministeri julkaisi näitä rakentajien kanssa pyöreän pöydän tapaamisesta näitä, ne on ne keinot, mitä on. Ja ne toiveet, mitä rakennusalalla on tuolta kyllä luettavista, ne on sieltä rakennusteollisuus on ne julkaissut, mutta kyllä kai se yksi, mä näen niin kuin isona haasteena, mikä oli ehkä tuohon aikaisemmin puhuttuun, kiva kun mä puhun vaan haasteista, että ratkaisu on kauhean vähän, se on oikein mustien pilvien kertoja, mutta kun tämä Oy Suomi AB:n taloustilanne on kanssa aika, niin kyllä kai valtiollakin näihin tukitoimiin, niin rahat on vaan kauhean vähissä. Mutta se on vaikeaa tasapainoilua sen tukitoiminnan ja työllisyyden torjumisen kanssa varmasti. Mutta en mä usko, että muuta kauhean hokkuspokkuskonsteja, mutta valtio on pystynyt asuntotuotantoa erilaisia korkotukitoimillaan aiemminkin elvyttämään. Ja sitten tietysti, että se pitää näillä investoinneilla julkisen rakentamisen pyörät pyörimässä. Niin se on ne tukitoimet. Joo. Ne on nyt kohdistunut paljon, siellä on infrarakentamista ja kyllä siellä on myös talonrakentamista ollut paljon ja ehkä meidän niin kuin talonrakentajien ja rakennussektorin niin kuin hyvänä pilvenä pitää nähdä se, että tietysti toi aiheellinen puolustusteollisuuden varautuminen, niin se tuo myös paljon puolustusteollisuuden investointeja tänne Suomeen ja kyllä se tuo työtä meillä rakentajille aika paljon. Taisi olla nyt viimeiset luvut, jos muistan oikein, niin vajaa 2 miljardia, kun sieltä tulee investointeja, niin kyllä siitä rakentajillekin oma sarkansa riittää. Joo, tuo on tosi hyvä näkökulma ja mitä me ollaan huomattu, niin tämä NATOon liittyminen tuo tosi paljon Euroopan sisällä, mutta tuo myös niin kuin Jenkeistä investointeja tänne ja se näkyy moneen eri klusteriin, että tämä tulee varmaan niin kuin boostaan Suomen taloutta näin lähiaikoina. Vähän tuossa on jo raapastu ehkä tulevaisuutta ja mitä se tuo tullessaan, mutta mennään vähän vielä syvemmälle ja sitten vielä tuohon Anttosen Hannun myös tuohon tiedolla johtamiseen, kun ollaan tässä tiedon jäljellä, niin tuohon lähitulevaisuuteen tai vähän enemmänkin tulevaisuuteen, niin milloin sä näkisit, että puhuttiin vähän Ukrainasta ja tuosta Venäjän hyökkäyssodasta, että se jotain tekee tälle hommalle, mutta kuinka tämä Suomi tästä kuopasta nousee ja millä ja koska? Kyllä kai se meidän niin kuin yleinen tämän yhteiskunnan tuottavuuden parantaminen on se, että nyt tässä helmikuun alkupuolella tehdään tätä äänitystä, niin se äskettäin taisi olla tasavallan vielä istuva presidentti, kun sanoi, että vähän on mennyt vinksalle ja pitkään. Niin kyllä se vaan on, että niin pitkään aikaa, niin ollaan tässä eri teollisuuden alat, eri taloussyklit tehty, mutta kyllä tämän Suomi Oyn AB:n, niin lisää veronmaksajia, työtä, talouskasvua, niin ei kai tämä Suomi millään muulla nouse. Ei se vaatii investoivia yrityksiä, menestyviä, hyviä yrityksiä, mitkä työllistää, innovaatiot. Meidän pitäisi saada tänne niin kuin nuoria, kekseliäitä ihmisiä tukemaan tätä meidän talouskasvua. Jotka siihen verrataan kuiviin, totta kai. Hei, jos tarpeeksi paljon tuloa, niin ei ketään verrata kuiviin. Kyllä. Joo, mä otan kanssa tuohon kiinni, niin ehkä just toi olisi tosi tärkeää nyt saada, kun näitä lakkoja on ollut tässä ja tämä työnantajien työntekijäpuolen niin kuin yhteispeli toimii. Et nyt ollaan niin kuin tosi voimakkaasti, rahat on vähän niin kuin Suomelta lopussa ja silti käytetään energiaa nyt siihen tappeluun. Että pitäisi löytää se yhteinen sävel ja mennä eteenpäin myös tämän osalta. Aika monessa yhteisössä, kun fyrkat loppuu, niin kaikki kiukuttelee vähän aikaa toisilleen. Mutta sitten jossain vaiheessa on pakko ruveta keksiä ratkaisuja, että millä tästä mennään eteenpäin. Tuohon noihin investointiin ja toi vihreä siirtymä, niin esimerkiksi mitä me ollaan huomattu eri toimialoilla, niin suomalaiset yhtiöt niin kuin EU-hun verrattuna ei osaa hyödyntää esimerkiksi tämän Euroopan investointipankin rahoitusta tällä hetkellä. Eli siellä on satojen miljoonien projekteja saatavilla yksittäisille keskisuurille isoille yhtiöille tähän vihreän siirtymän niin kuin hankkeisiin. Ja ne liittyy tosi voimakkaasti myös rakennusteollisuuteen.
Eli ihan siis, jos konkretisoin, niin ne voi olla hankkeita kerrostalorakentamiseen, ne voi olla infrarakentamiseen, jossa muutetaan energiamuotoja vihreäseen siirtymään päin. Ja se voi olla sen perusteollisuuden, sen toimialan rakentamista, mutta fiksusti vihreän siirtymän kautta. Niin tässä huomataan, että kartaan tilastoja, niin suomalaiset yhtiöt ei ole kauheasti tähän herännyt verrattuna, miten Euroopassa muuten hyödynnetään. Esimerkiksi tätä EIP:n rahoitusta ja on paljon myös muita niin kuin EU-tason lainamekanismeja ja kehitysrahoitusmekanismeja, mitä suomalaiset yhtiöt ei tällä hetkellä hyödynnä. Tämäkin on asia, mitä kohti pitäisi mennä. Joo. Ja kyllä varmaan, niin kun, jos ajatellaan niitä meidän yhteisesti torjuttavia ilmasto-ongelmia, niin kyllähän iso osa on niin kuin rakentamis- ja kiinteistösektori on yksi iso toimija siellä. Ja se brown to green siirtymä, niin se vääjäämättä tulee myös näkymään tässä meidän rakentamisen ja kiinteistöalan niin kuin liiketoimintamalleissakin. Ja en mä osaa oikein sanoa, mikä se aikataulu on, mutta kyllä meidän kaikki on ajateltava sitä, että voi olla, että me ei enää tulevaisuudessa niin paljon pureta meidän rakennettua ympäristöä, se tiivistyy yhä enemmän ja nämä meidän olemassa olevat rakennukset pitää yhä enemmän muuttaa jonkun regulaation mukaisiksi. Se tulee varmasti muuttamaan asioita paljon ja sitten jos me puhun rakentamisestakin, niin yhä enemmän se aika, että me mennään isoille väljille maa-alueille tekemään uutta, niin se tulee paljon muuttumaan, että me ollaan rakennetun ympäristön keskellä tekemässä, muuttamassa jotain. Ja silloin se tarkoittaa, että meillä on aina hirveän paljon enemmän liittymäpintoja, osapuolia. Ja ehkä se meidän tekeminen muullakin tavalla on niin kuin erilaista. Jotenkin tämmöisen mä näen se. Ja sitten on tämä teknologian muutos, että meidän pitää saada siitä meidän tuotteista ympäristöystävällisiä, pitkäikäisempiä, kierrätettäviä, niin kyllä se vääjäämättä tulee. Noin isoja asioita ja se vaatii myös takaisin taas sitä vuoropuhelua, yhteispeliä. Siihen liittyy se työn tuottavuus, prosessien liinaaminen myöskin. Joo. Ja sitten se on niinku yhteinen haaste, että puhuttiin siitä kustannuspaineesta, niin ei mikään näistä asioista niin ensimmäisen tule, että tämä helpottaa tätä. Mutta sekin meidän torjuttaa. Ei auta muu. Mennään sitten vähän tuohon jatkeen tulevaisuuden painopisteisiin, miten te tunnistatte tällä hetkellä tämän bisneksen uusia trendejä, heikkoja signaaleja ja mitä sä näet tällä hetkellä, tuossa tulikin jo monta teemaa, mutta mitä sä pitäisit niin kuin keskeisimpinä, jotka tulee vahvistumaan tällä hetkellä? Jotenkin musta tuntuu, että tällä hetkellä niin kuin tuonne tulevaisuuteen katsominen se on kyllä, mä en tiedä miten pitkälle kiikarillista pitäisi katsoa. Sitä katsotaan, niin kuin mä äsken sanoin, että äsken todella pitkälle niin kuin semmoiseen, mutta sitten taas toisaalta jotenkin mä näen koko ajan, että me eletään niin epävarmassa toimintaympäristössä, mikä muuttuu niin nopeasti, niin pitäisi katsoa myös tosi lähelle, olla tosi niin kuin valmis, tosi nopeeseen reagoimiseen. Me tuossa muutama viikko sitten tehty tämmöisiä strategiakierroksia aina meidän eri yrityksistä 2 kertaa vuodessa ja meillä on tosiaan semmoinen strategiakausi 2020-2025, no se menee vääjäämättä nyt loppuun kohti. Ja kyllä me ollaan vähän ruvettu miettimään, että mitähän sitten sen jälkeen, mitkä on ne ajurit, mitkä ajaa, mutta jotenkin tämä vihreä siirtymä on vääjäämättä siinä mukana. Mutta sitten jotenkin, että meidän toimintaympäristö, niin mä en tiedä missä vaiheessa niitä pitkälle meneviä suunnitelmia uskaltaa ruveta tekemään. Et nyt me ollaan jonkunnäköisen laman kourissa tämmöisen niin kuin matalasuhdanteen pohjalla, niin pitäisikö ensin tehdä sitä suunnitelmaa, vaan millä tästä selvitään ja pitää yritys ja sen henkilöstö kunnossa. Et sitten kun meillä on vähän varmempaa näkemystä eteenpäin, tehdään sitten tarkempia suunnitelmia sinne. Jotenkin mä näen, mutta se on ihan saletti asia, että tämä vihreä siirtymä, energiatehokkuus, ympäristöasiat, vastuullisuusasiat, ihan sama mitkä taloustrendit tulee, niin nämä ei tule poistumaan tästä meidän viitekehyksestä toimintaympäristöön säätyväistä asioista minnekään. Kun katsoo teidän toimintatapoja ja sitä, miten hyvin te olette selvinnyt tässä tilanteessa ja siellä on niin kuin
kasvua saatu aikaan ja te menette nytkin kasvun suunnalla myös tämän nykyisen strategiakauden osalta ja mitä noita teemoja nostit esiin ja sen yhteisen haasteen, niin teillä olisi kyllä hyvä paikka myös niin kuin olla siinä edelläkävijä yrityksenä, jopa kutsua näitä eri toimijoita ja vaikuttajia yhteen roundtableen ja miettiä myös sitä niin koko sen toimialan kautta, että varmasti tarvitsisi tämmöistä lisää vuoropuhelua. Mä uskon, että te ette ole yksin tämän haasteen kanssa, että miten saisi sitä vuoropuhelua myös siihen yhtiöiden väliseen strategiatyöskentelyyn mukaan, niin se muuttaisi varmaan enemmän vielä tätä yhteiskuntaa. Joo, ja sitten se on tietysti, kyllä kai sitä niin kuin käydään tietysti, mutta sitten täytyy muistaa, että meillä on aika tiukka kilpailulainsäädäntö, mikä sanelee omat rajaehtonsa, miten me voidaan käydä sitä, mutta totta kai sitä voidaan käydä ja sitä käydään. Että kyllä mä niin kuin näen tosi hyvällä sen, mitä Rakennusteollisuus ry niin kuin meidän edunvalvojana ja edustajana, miten he tällä hetkellä sen yhteisen rakennus- ja kiinteistöalan niin kuin yhteisiä intressejä ajaa ja herättää keskustelemaan oikeasti. Silti yritysten pitää tehdä yritysten omat asiat, mutta se iso kuva, vaikka yhteiskuntaa peilattuna, niin hyvin muodostuu kyllä sitä kautta, että kyllä me nähdään siellä. Ja sitten kaikkien yritysten pitää, niin kuin tämä regulaatio tulee kuitenkin lisääntymään ja säätelemään paljon. Meillä on sisäisiä lainmuutoksia, EUn regulaatiota, miten se tulee, niin kuitenkin meidän pitää siitäkin selvitä. Että joku, mun mielestä oli viisaasti sanottu, joku sanoi, että älä mieti niitä kauhean kauan, laita ne kuntoon, niin sitten sä voit taas miettiä vaan sitä ydinbisnestä, kun sieltä se sun tuottavuus ja se sun yrityksen kilpailukyky parantava. Mutta nämä on semmoisia niin kuin elinehtoja, mitkä sillä yrityksellä pitää olla kunnossa. Että mä oon sanonut, että ne on eliminaattoreita, että jos ei ne ole, niin sä putoat tästä pelistä pois. Niin laita ne nopeasti semmoiseen kuntoon, niin sitten sun aika ja ajatus, kun mahtuu taas siihen sun ydinbisnekseen, niin sitten sä saat hyviä ratkaisuja siihen. Arska avasi vähän tämän slogani pankin tänään, niin mä en malta olla jatkamatta sitä. Tässä seuraavassa tulee tosi kiva slogani. Pitkässä juoksussa firman virkistyskulut ei saa ylittää liikevaihtoa. Tässä on selkeä pilke silmäkulmassa ja rento hyvä fiilis. Niin kun näyttää olevan teille tärkeää jatkeella, ollaanko me oikealla jäljellä tämän osalta? Ootte. Se voi tarkoittaa, että ei saa, tai tulee bankrotti. Mä luulen, että henkilöstön tyytyväisyys pysyisi pitkään tosi hyvällä, mutta omistajat ei olisi tyytyväisiä ja sitten saattaa olla jossain vaiheessa tämä peli loppus. Mutta taas toisaalta, niin kuin mä tuossa otin silloin aikaisemmin, että kyllä ihmiset on tärkeä. Meillä on yhtenä tässä ollut niin kuin isona asiana niin kuin paras työntekijäkokemus. No mistä kaikesta se työntekijäkokemus muuttuu? Ei se tule pelkästään juhlimalla, koska jos ei sulla ole arkea, niin ei sulla ole juhlaa. Mutta se on osa sitä. Sitten kun sä saat sen arjen kulumaan, sitten sä voit juhlia. Ja niissä juhlissa, niin muista sitten, että siellä ne ihmiset kertoo siitä arjesta toisilleen, mikä taas ne hyvät juhlat vahvistaa sitä arkea, mikä pitää kuitenkin olla. Että kyllä me se ja mun mielestä tehdään kaikkea, mitä tehdään sitä täysillä. Sitten kun tehdään töitä, tehdään niitä täysillä, sitten kun juhlitaan, tehdään sitä täysillä. Koska se paras työntekijäkokemus heijastuu aina sinne parhaaseen asiakaskokemukseen. Että teet kaikki ne elementit, mistä se hyvä työntekijäkokemus muodistuu, se juhliminen, virkistäytyminen, se on yksi osa siitä, ei se ole ainoa. Mutta laitan ne, niin sitten ne näkyy loppupelissä sille yritykselle sillä parhaana asiakaskokemuksen, kun se tulee siitä parhaasta henkilöstöstä. Joo, toi me nähdään markkinatutkimuksessa selkeästi, että jos me ajatellaan meidän keskisuuria isoja asiakkaita ja me päästään tekemään niiden asiakastutkimukset ja sitten henkilöstötutkimukset, niin me tehdään korrelaatioita näiden avainmittareiden välillä. Niin näähän menee samassa suunnassa. Ne ei ole välttämättä syklinä täysin samoja. Että jos sulla on hyvä henkilöstökokemus, niin se alkaa näyttäytyä siinä asiakaskokemuksessa. Jos asiakaskokemus putoo, se myöhemmin pudottaa myös henkilökokemukseen, että nämä on aika se vaikuttaa bisnekseen ja se näkyy sieltä sitten pitkällä juoksulla vääjäämättä. Niin nämä kaikki varmaan kuuluu siihen, mehän taustatutkimusten mukaan ollaan vähän katsotteen tulevaisuuden ohjelmaa, niin tämä Jatke 2.0, niin nämä varmaan teillä on isoja siellä teidän huoneen taululla justiin työkokemus ja muistaakseni sanonta muutusta dataa löytyy sieltä myös. Se oli isolla niin kuin toi meidän kehitysjohtaja Aaltosen Sakari piirsi on se hienon niin kuin
meilläkin on sellainen strategiataulu, missä me kuvataan, niin kuin kaikki yritykset tänä päivänä piirtää jonkun kivan pikkupiirroksen, missä ne kuvaa strategiansa. Mutta teki tämmöisen ansiokkaan niin kuin strategiakartan, että miten nämä asiat vaikuttaa toisiinsa. Jos meillä oli siellä pohjalla oli se paras työntekijäkokemus ja sitten päällä oli paras asiakaskokemus ja sitten siellä oli semmoinen pieni valitettava kuin raha ja rahalliset tavoitteet sitten siellä asiakkaiden yläpuolella. Mutta siinä keskellä oli iso laatikko, missä lukee mutusta dataan. Mä todellakaan väheksy rakennusalan toimintaa tai se toimijoita ennen, mutta jotenkin mulla tuli pitkän aikaa oli semmoinen, että näin isoja liiketoimintoja, niin hirveästi me johdettiin niitä semmoisella mutulla. Eikä se mutu ollut huono. Me oli kokeneita ihmisiä paljon ja meillä on tullut semmoisia toimintatapoja, mutta ei me oikein jotenkin koko ajan kaikki oli vähän, että onko tämä oikein näin. Että mitä enemmän me lähdettiin sitä tekemään, se oli iso ponnistus ja täytyy sanoa, että kun siihen vuonna 2020 käynnistettiin tämä Jatke 2.0 kehitysohjelma lähdettiin tekemään, niin jos joku olisi mulle silloin sanonut, että me pystyttiin kaikki ne asiat tekemään, mitä me pystytään niin kuin meidän ihmisten, esimiesten, esihenkilöiden johtamisen avuksi tuottamaan, mä en olisi ikinä uskonut. Toisaalta, nyt kun ne on saatu aikaisiksi, niin aika moni meidän ihminen, mikä sanoo, että mitä tämä nyt on, sanoo, että Herra Jumala, kun on ollut makeita juttuja. Että kyllä se vaan, kun sitten me ollaan vähän tämmöisessä insinöörivetoisessa toimialassa kiinni, niin se tuntuu hassulta, että meillä on ollut sitä mutua paljon, mutta sitten kun sä paat faktaa pöytään, niin se muuttuu kyllä insinööriympäristössä toiminnaksi toiseen suuntaan. Ja se on ollut kyllä niin kuin, jotenkin mä näen sen nyt tässä, jos sä mietit koko yhteiskunnassa, mistä paljon puhutaan, sitten me mennään seuraavaksi tekoälyyn, ei musta ole tullut mitään tekoäly idolia vielä vaan, mutta se, että kun kauhean monesti puhutaan niin kuin ylipäätään sen tiedonhallinnasta, ja mä oon niin ajatellut sitä silleen, että jollain meidän niitä asioita pitää hallita ja laittaa, mutta ei meidän oma pää enää. Me ollaan niin valtavassa tietovirrassa koko ajan, että kyllä meidän omasta päästä se kapasiteetti loppuu kesken. Niin meidän pitää jollekin alustolla jäsennöidä sitä dataa ja sitten poimia sieltä parhaita asioita, millä me tehdään, mutta se on niin valtava se tiedon määrä, mitä meiltä pyydetään, vaaditaan ja mitä meille tarjotaan. Niin kyllä meiltä loppuu vaan se mutukapasiteetti tuolta pääkopasta kesken. Niin on hyvä, että sitä saadaan tuonne dataksi. Silti ei se data tee mitään, että me ihmiset sitä ohjataan. Millaisia mittareita tällä hetkellä Jatkeella on ja miten ne vaikuttaa niin kuin päivittäiseen toimintaan? Se on varmaan tärkeää, että ne on päivittäisessä toiminnassa mukana. Ei kai mä uskon, että me ollaan keksitty mitään uutta mittaria. Mutta me ollaan saatu sillä, meidän kaikki niin kuin erilaiset toiminnot, aika monessa yrityksessä toimii erilaisten ohjelmien, erilaisten alustojen kautta ja saadakseen jotain tietoa, ihmisen aina pitää avata joku uusi purkki ja se katsoo, ton mä löydän tuolta ja ton mä löydän tuolta. Ja sitten se kokonaisuus on aina hahmottunut siellä sen omassa päässä. Niin me ollaan kasattu ne kaikki tiedot kaikista järjestelmistä ja raavittu niistä ne rajapinnat auki ja paketoidaan ne yhteen tietokasaan ja esitetään se meidän ihmisille siinä muodossa, kun ne sitä haluaa. Ei sieltä löydy mitään uutta, mutta kun sä saat kaiken tiedon kaikkien kanssa vertailtavaksi, niin se onkin aika lailla erilainen kuin mennä erikseen joka järjestelmään katsomaan joku asia. Ja sitten, että se on koko ajan ajantasasta. Tämä on ihan mahtava. Siis mä oon aivan fiiliksissä, kun mä kuulen tämän. Ja tuossa niin kuin selkeästi, mitä sä nyt kuvaat, niin teillä on arkkitehtuuri, teillä on prosessi, miten sitä tietoa hyödynnetään. Ja sitten se tärkein, teillä on kulttuuri muuttunut. Ihmiset on niin kuin oivaltanut, että tällä tiedolla, tätä tietoa voidaan hyödyntää ja se tieto johtaa toimintaan. Että toi on niin kuin makea nähdä. Joo, se, että miten hyvin se vielä joka paikkaan on porautunut, se eikä me koskaan siihen täysin tyytyväisiä tai mikä se nopeus. Mulle tuotti suuria vaikeuksia itselle, kun mä itse hiffasin se. Mä ajattelin, mikä tässä nyt niin kuin maksaa. Mutta eihän se niin kuin mene tuollaisessa organisaatiossa, se valuu pikku, mutta se ei ole pysähtynyt mihinkään, mistä mä niin mun mielestä se on se hieno asia. Oivaltamisen kautta siinä hetkenä, kun jos me saadaan sitä parasta työntekijäkokemusta auttamaan parhaat välineet ja ihmisille tulee, että heidän työnsä
oma esimiestoiminta tai asiakkaiden kanssa toiminta helpottuu ja paranee, niin sitten me ollaan, ei niitä mitään temppuja tarvitse sen takia tehdä, että niitä tehtäisiin, vaan se päivittäinen työ pitää helpottua. Ei ne päivittäisen työn lainalaisuudet, mitkä on muuttunut. Mutta nyt me pitäisi saada oikealla tiedolla, me tehdään oikealla perusteella ratkaisuja ja johdetaan sitä meidän työtä, niin se on se mun mielestä tärkein asia. Ja se tieto on samassa paikkaa. Sitten se, mitä me nähdään, että silloin kun se tieto on siiloutunutta ja me näitä hankkeita lähdetään niin kuin selvittelemään ja lähdetään hakemaan sitä punaista lankaa siellä, niin siihen menee hirvittävä määrä energiaa siihen, että se tieto on siiloissa. Mutta sitten toinen, mitä me löydetään siellä ongelmana on se, että se tieto ei ole yhteismitallista. Eli kun tehdään siiloissa asioita ja tutkitaan jotain näkökulmaa, niin ne mittarit on eri, ne skaalat on eri ja sitten johtoryhmä käyttää aikansa siihen, että hei, meillä on täällä henkilöstötutkimuksessa keskiarvo 7,5 asteikolla 0–10 ja sitten meillä on täällä asiakastyytyväisyydessä 1–5 asteikko ja me ollaan 4,2. Että mitäs nämä tarkoittaa toistensa kanssa, että se yhteismitallisuus on myös äärettömän tärkeää. Otan esiin myös yhden ison näkökulman, mikä en puhu rakennusyhtiöstä pelkästään, vaan tästä toimialasta ja ihan siis kuntapäättäjistä ja kunnan toimeksiannoista ja kaupunkien, kun tehdään uusia rakentamisen hankkeita, niin alallahan on siis ihan lainsäädännössäkin tämä loppukäyttäjän kuuleminen. Ja se, mitä me ollaan niin kuin huomattu, niin se on enemmän semmoinen, mä sanon tämän nyt aika rohkeasti, niin se on enemmän semmoinen niin kuin raksiruutuun, että hei, me laitetaan kaupungin ilmoitustaululle ilmoitus, että tähän ollaan rakentamassa tällaista hanketta ja se kuuleminen hoidetaan sitä kautta, että sulla on infotaulu ja sitten sä voit verkossa antaa palautetta, mutta semmoinen niin kuin aito sen asian selvittäminen ja vuorovaikutteisesti, että hei, mitä tämän alueen asukkaat on oikeasti tästä mieltä, miten ne asukkaat otetaan mukaan sen hankkeen kehittämiseen. Niin tuossa otan vaikka äärettömän hyvän esimerkin, mä uskallan tämän jo kertoa, koska tästä on niin paljon aikaa. Mutta me päästiin tekemään Innolinkissä niin tämä Tampereen entisen keskusareenan, nykyisen Nokia-areenan hankeselvitystutkimus. Ja siinä me haluttiin selvittää nimenomaan sitä, että mitä kuluttajat ajattelee tästä, eikä pelkästään tamperelaiset, vaan ihan PKS. Ja tehtiin stadeja siitä, että miten kuluttajat käyttäisivät ympäri Suomen tätä Nokia-areenaa ja miten yrityspäättäjät kiinnostus tästä. Ja me tehtiin kilpailija-analyysiä siitä, että syöksee tätä, että voiko Helsingistä tulla kuluttajat tänne paikan päälle. Me pystyttiin osoittamaan, että pystyy. Mutta se, mikä oli Tampereen päättäjien yhtenä isona pelkona, ennen kuin ne teki päätöksen tästä kannen investoinnista, oli se, että syökö tämä uusi Nokia-areena, niin viekö se Tampere-talolta asiakkaita ja vaikuttaako se tähän Pirkkahallin asiakasmääriin. Ja jos on pirkanmaalaistaustaa tai tuntee alueen, niin ymmärtää aika nopeasti, että näillä ei oikeasti ihan hirveästi ole keskenään kilpailevia tekijöitä. Mutta se meidän stadi osoitti, että tässä ei ole mitään kilpailevaa, vaan se vaan lisää niiden kävijöiden määrä. Tämä oli makea nähdä nyt sitten käytännössä 10 vuotta myöhemmin, että mitä tapahtui Nokia-areenalle ja minkälainen boosti heillä on viimeinen 2 vuotta ollut markkinassa sitten erilaisten tapahtumien osalta. Tätä huomaan esimerkiksi vastaavissa hankkeissa PKS ei ole tehty tämän kaltaisia selvityksiä, mutta meillä ehkä se ajatus menee niin, että miten sitä voisi lisätä sitä aitoa vuorovaikutusta ja loppukäyttäjiä ja sitten myös niitä sidosryhmien mukaan ottamista sen hankkeen ideointiin. Että mitä täällä oikeasti kannattaa tehdä. Minkälaisia ajatuksia tämä nostaa? Joo, se on varmaan, tämä on niin kuin tulevaisuutta yhä enemmän, että me ollaan niin kuin uskalletaan sanoa, että eihän me tätä tiedetä, mutta vaikka tyypillisesti me kyllä tiedetään. Sitten tietysti vähän ehkä tuosta tulee semmoinen niin meidän kannalta, mä ajattelen sitä jatkeen kannalta, niin mehän ollaan eri rooleissa niissä hankkeissa. Siinä vaiheessa, kun me ollaan jollekin tekemässä pyynnöstä jotain, niin mä uskoisin, että ne meidän tilaajatahot tai kumppanit, niin tämä on ollut heidän agendallaan. Me tullaan silloin aika myöhäisessä vaiheessa siihen hankkeeseen mukaan. Ja sitten on toisaalta niitä meidän omia hankkeita, mitä me kehitetään. Niin siellä mä näen, että se on niin kuin meidän rooli miettiä tällaisia asioita. Joo, mä en ehkä usko, musta taas, että kaavoitus sanelee aika lailla sellaisia asioita. Mä niin ekanakin mä sanon suoraan, että joku asuntorakentamiseen tälle ei ole kauheasti liittymäpintaa. Ehkä siellä tehdään niitä markkinastudeja, minkä kokoisia asuntoja, minkä tyyppisiä, niin se on tietysti jo ollut pitkä aikaa. Yhteiskäyttötila, tämän kaltaisia. Joo, ja millä sitä voidaan, niin siitä semmoista stadia varmasti on tehty.
mä sanoisin, että ehkä meillä olisi semmoista, mitä mä kuvittelisin, että missä varmaan olisi tästä niin kuin pohjalta opittavaa, että on se sitten joku logistinen tai sitten on tämmöisiä hybridihankkeita tulee tänä päivänä. Tai kun me mennään tuonne rakennetun ympäristön keskelle, mistä mä puhuin, niin ehkä meillä olisi siellä paljon opittavaa siitä, että kysyttäisiin, että miten te tämän koette. Ne ratkaisuthan on aina, niin kuin me pelätään, kun me mennään kysymään ulkoa, että me ei saata sen niin kuitenkin ne ratkaisuthan on meidän. Mutta meidän kannattaisi kerätä enemmän tietoa siitä ympäriltä, että meidän ratkaisut olisi kaikkein parhaita. Niin kyllä mä luulen, että siinä on opittavaa ja varsinkin mitä isompiin hankekokonaisuuksiin mennään, niin varmasti yhä tärkeämpää. Et ehkä ne vanhat markkinamallit, vanhat niin kuin logiikat, millä me ollaan niitä tehty, niin ainakin niitä kannattaa aika avoimesti uskaltaa haastaa. Voisi olla, että toimii vielä, mutta haastaa kannattaa. Tuossa tulee just se, että ehkä pelätään kysyä, kun me ollaan jo vähän ajateltu, että näin se pitää tehdä. Mutta sä kuvasit just toistepäin tosi hienosti sen, että miksi pelätä kysyä, kun ne ratkaisut on meidän. Niin. Että otetaan vaan se ajatus mukaan ja teillä on se ammattitaito kääntää se uudeksi ratkaisuksi. Se on tämä, niin kuin mä sanoin aikaisemmin siitä insinöörit, että me mennään kyllä se valmis ratkaisu kädessä kauhean helposti tuonne kertomaan, mutta ei se kysyminen ole kauheata, eikä se maksakaan ihan älyttömästi. Mielenkiintoinen taas. Aika vierähti kuin siivillä. Hienoa, Hannu, että tulit tänne meidän kuulemiseen ja annoit vähän perspektiiviä tuonne TEEN-alalle ja hienoja näkemyksiä. Niin kiitoksia isosti tästä ja niin kuin teillä päin sanotaan, niin hyvää jatketta. Hyvää päivän jatketta. Kiitos, oli mukava turista teidän kanssa ja tämä niin kuin turina on musta hyvä sana ja toivottavasti ne liiat faktat ei pilaa hyvää tarinaa. Kiitos paljon. Ei, kiitos. Jäi tosi hyvä fiilis tästä podista tänään ja miten Hannu kertoi noista kokemuksistaan 5 vuosikymmenen takaa ja varsinainen toi meidän keisi, että miten toi asuntorakentaminen on heikossa jamassa ja miten siihen oikein on tultu, niin musta tuntuu, että me saatiin aika hyvin vastauksia siihen, että mitä kaikkea siellä takana on ollut. Ja sitten toisaalta niin näki, että ne oli jotenkin varautunut tähän. Ja siinä oli selkeästi semmoista herkkyyttä ja varovaisuutta sen pahimman nousukauden päällä. Ja totta kai siinä oli monta sattumaakin hän toi esiin, mutta selkeästi ne ei ihan joka leikkiin lähtenyt sen kuumimman hetken aikana. Niin ja Hannu johtana kumminkin, niin kuin puhuttiin jo alussa, että on ollut pitkän aikaa alalla mukana, niin nähnyt niitä heikkoja aikoja siellä jo aikaisemminkin, niin ehkä hän ei itse nostanut yhteensä sillä framille, että oli vähän niin kuin, että ollaan ehkä oikeassa paikassa oltu oikeaan aikaan ja vähän sattumankin kautta tullut oikeita ratkaisuja, mutta kyllä mä näkisin, että paljon siinä Hannulla on ollut sormet pelissä, että ei lähtenyt ihan siinä hullun myllyyn mukaan, mihinkä ehkä muut rakennusalayritykset lähtivät tuon uudisrakentamisen suhteen. Ja hyvin Hannu puhui myös siitä, että miten toi rakennusala on niin kuin muuttunut, että toi mutusta dataan, että siellä kumminkin on paljon ennen sitä, mitä me nähdään muillakin aloilla, että vähän sillä tunteella ja näin on aina tehty, niin mennään sillä eteenpäin, mutta siellä on selkeä nyt plääni, että kerätään sitä dataa ja yhdistellään sitten päässä niitä ja mitkä toimii siinä heidän alalla, niin mennään niitä kohti ja on se data kumminkin koko ajan läsnä siinä ne tekemisessä, päivittäisessä toiminnassa. Ei pelkästään päässä yhdistellä, vaan myös data-alusta ja selkeästi tietoalusta sen osalta, että mitä ymmärsin tuossa, niin prosessi on kunnossa, arkkitehtuuri on rakennettu ja sitten se kulttuuri puhutteli tosi paljon, että miten se tieto johtaa toimintaan siellä organisaation sisällä, että johtoryhmällä on käytettävissä kaikki keskeinen data, tieto sen oman liiketoiminnan kehittämiseksi. Ja sitten noi sloganit tuossa, kun katsoo tutkimusseinällä, niin ne oli kyllä makeita. Kiva, että otettiin tämä pitkässä juoksussa. Firman virkistyskulut ei saa ylittää liikevaihtoa. Se toimi tosi nätisti. Mä kyllä haluaisin päästä niihin jatkeen bileisiin mukaan. Joo, kyllä siitä Hannun tekemisestä ja puheista välittyy kyllä selkeästi, kuinka työntekijää otetaan niin kuin huomioon ja halutaan, että se työntekijä viihtyy siellä koko ajan, mikä sitten peilaantuu myös siihen, että asiakas on tyytyväinen, kun kaikki toimii hienosti ja kaikilla on hyvä fiilis tehdä. Silloin kun tehdään, niin tehdään, mutta silloin kun vedetään vähän löysin ranteen, niin silloin vedetään vähän löysin ranteen. Arskan, kun sulla on noin kaikki suhteet joka paikkaan, niin pystyisikö sä hoitaa meille liput tonne jatkeen bileisiin? Mulla jäi sellainen tunne, että meidän on pakko päästä sinne messiin. Pystyn. Hannu on niin hyvä pataa mun kanssa, että kyllä mä luulen, että mä jollain sen pääsen lahjoon, että päästään vähän katsomaan, minkälaisia noin työntekijöiden bileet on tuo jatkeella. Kuulostaa aika makealta.